ollaan kulttuuri- ja taiteen keinoin yhdenvertaisuutta edistävä Tampereelta lähtöisin oleva toimija. Ja ollaan 10 vuodessa kasvettu kansainväliseksi yhteisöksi ja meillä on toimintaa 14 maassa. Ja me ollaan nyt tällä hetkellä mukana Luova Eurooppa-hankkeessa Game On. Tässä hankkeessa me kehitetään uutta koulutusohjelmaa ja koulutusmenetelmiä 6-11-vuotiaille lapsille. Ja meidän tehtävä on sitten tuoda tähän hankkeeseen taide, kulttuuri ja saavutettavuus. Me ollaan saatu rahoitusta tällaiseen hankkeeseen, joka nimi on Islands of Kinship, Collective Manifesto for Inclusive and Sustainable Art Institutions. Ja tässä hankkeessa me näiden kumppaneiden kanssa kehitellään ekologisesti ja sosiaalisesti kestävämpiä taideorganisaatioiden toimintatapoja. Rahoitus on se, joka mahdollistaa kansainvälisen yhteistyön, oman osaamisen lisäämisen, myöskin mahdollisuuksien luomisen muille. Freimille tämä merkitys, tämän rahoituksen merkitys on siinä, että me saadaan tämän sosiaalisen kestävyyden koordinaattorin palkkauksen kautta uudenlainen näkökulma myös tähän organisaation toimintaan. Mä toivon, että me päästään vielä selkeämmin miettimään, että missä kohtaa me pitää tehdä tietynlaisia arvovalintoja liittyen kestävyyteen tai sosiaaliseen inkluusioon ja miten ne mahdollisesti ne kaksi nämä asiaa myös saattaa olla joskus vastakkaisia myös toisillensa. Mikä on meille parasta? Se, että eurooppalaisessa kontekstissa ja Luova Eurooppa-ohjelmassa inkluusio on yksi niistä pääjutuista, niin meillä tulee olemaan varmaan tosi paljon hankkeita. Käytännöt on yksi asia, mitä voidaan kehittää liittyen kestävämpään tulevaisuuteen. Mutta myös ehkä se semmoinen taiteen kyky tai taide- ja kulttuurikentän kyky luoda uusia käsitteitä, ajatella erilaisten uusien ajatushorisonttien kautta ja liittää niitä tavallaan materiaalisiin ja käytännön olosuhteisiin. Kulttuuri ja taiteen kautta me pystytään tuomaan uusia näkökulmia esiin, uusia ihmisiä esiin, uusia kulttuureita. Kulttuuri ja taide on se moottori, jolla oikeasti maailmaa voidaan muuttaa.